Nyt olen täällä Kaarl Jarleporin saarella, joka tunnetaan Kajaanin Linnansaarena. Vuonna 1990 Suomenlinnassa oppana toiminut Ior Bok kertoo sukunsa Bokin saagan mukaan Suomessa olevan 3 kultaista pukkia, jotka on peräisin legendaarista Lemminkäisen temppelistä. Saaga kertoo, että Lemminkäisen temppeli suljettiin vuonna 987 ja nämä kultaiset pukit jäi temppelin ulkopuolelle. Niitä käyttiin kulkuessa, tarvittiin 8 pukkia vetämään yhtä kultapukkia. 2 kultaista pukkia on kätkettynä snappertuuna ikitammien alle. Mutta 3. pukki on Kajaanissa Kaarl Jarleporin saarella, joka tunnetaan paremmin Kajaanin Linnansaarena. Ja tällä Linnansaarella sijaitsee Kajaanin linnan rauniot, eli Rauniolinna. Saagan mukaan Vuohenkijoella, nykyinen Kajaaninjoki, Ämmäkosken saaressa on ollut linnanrakennus jo ennen tätä nykyistä linnaa. Ja tämä nykyinen linna on peräisin 1600-luvulta. Tarinan mukaan Suomen viimeisen kuninkaan Eerikin paetessa Paavin armeijaa pohjoiseen vuonna 1250. Hänen mukana olivat kuninkaalliset valtamerkit, regaalit, haudattiin lyijylaatikossa silloisen linnan pihalla olleeseen kaivoon, missä ne olisivat vielä tänäkin päivänä. Regaalien joukossa oli myös 1 kultaista pukeista, joka painaa 288 kiloa. Boksi saapui tänne Kajaanin linnan pihalle 1990. Mukana rovaniemeläisen maatutkaluotausta tekevä yrityksen Geovok Oy edustaja. Ja hänelle kertomasta paikasta siellä näkyy suuri metalliesine noin 4 metrin syvyydessä. Bokin mukaan laite oli ilmoittanut, että kyseessä on jalometalli. Vahvistusta tuo lisäksi vuonna 2000 Oulun yliopiston tekemä tutkimus, jonka mukaan linnan pihalla havaittiin 3,5–4 metrin syvyydessä suurehko metallinen esine. Mutta viimeisimmässä Oulun yliopiston tutkimuksessa vuonna 2006 aiempien maatutkaluotausten tulosta ei kyetty vahvistamaan. Museoviraston suorittaman koekaivauksen mukaan väitetyllä kätköpaikalla ei ole sijainnut kaivoa tai muutakaan kaivantoa, vaan maakerros on täysin koskematon. Mutta palataan vuoteen 1990. Totuuden kaivajat -niminen ryhmä kaivoi linnan pihalle perjantai-yönä 12. lokakuuta 1990 noin metrin leveän ja metrin syvän montun. Ja totuuden kaivajat ilmoitti tästä kaivannostaan maakuntalehti Kainuun Sanomille, joka toimittaja ilmoitti asiasta poliisille. Poliisi on käynyt paikan päällä toteamasta, että rikos on tapahtunut ja tehnyt rikosilmoituksen muinaismuistolain rikkomisesta. Museovirasto nimittäin ei ollut antanut lupaa sen kuopan kaivamiselle. Totuuden kaivajat on uhannut iskeä tähän linnan pihalle toisenkin kerran kaivaa toisen kuopan, jos museovirasto ei anna lupaa sen kultaisen pukin esiin kaivamiselle. Usko on siis ollut aika kova. Silloinen Kainuun museon johtaja on todennut lehdelle antamassa lausunnossa, että taru pukista on niin fantastinen juttu, että se on paremminkin kaunokirjallisuuteen kuuluva. Mitkään vakavasti otettavat dokumentit eivät tunne kultaista pukkia, se on täysin mielikuvituksen tuotetta. Ehkä on, ehkä ei. Mutta onko tarina kultaista pukista totta? No on tai ei, mutta hyvä tarina se ainakin on. Ja aika moni sen näyttää kyllä uskoneen. Bokin perheen saagalla tarkoitetaan tämän suvun vaiheista kertovia tarinoita. Väinämöisen mytologia on Bokin perheen saagan esihistorialliseen aikaan sijoittuva osa, jota tarinan mukaan olisi välitetty perheessä suullisesti eteenpäin sukupolvelta toiselle jopa tuhansien vuosien ajan. Väinämöisen mytologian aiheita ovat muun muassa aasat, vaanit, Suomen muinaiset kuninkaat, sukujyrkkemät, siittämisjärjestelmä, uhrijärjestelmä, jääkausi ja Ragnarök. Bokin perheen saagassa esiintyy joukko nimiä, jotka ovat yhteisiä Kalevalan kanssa. Itse tarinat sen sijaan eivät ole yhteneviä. Myös nimien tulkinta eroaa siten, että siinä missä Kalevalan Väinämöinen ymmärretään yksilöksi, viittaa nimi Bokin perheen saagassa roolin tai arvoon. Jokainen sukupolvi toi mukanaan uuden Väinämöisen. Kalevalasta tutut nimet ja niihin liittyvät roolit ovat Suomen kuningas Seppo Ilmarinen, Suomen kuningatar Maija Ilmatar, ylinsiittäjä Pukki Lemminkäinen, Pukin ja Sepon äiti Akka sekä hänen miehensä Ukko Väinämöinen. Ukon kuoltua Pukki Lemminkäistä tulee uusi ukko. Näin ukko on koko kansan kantaisä ja ukko sekä akka kansan ylimmät esikuvat. Sampo ja Aino ovat saagan ensimmäiset ihmiset maan päällä ja samalla Pukin perheen varhaisemmat esivanhemmat. Sampo tarkoittaa myös ihmisrodun yhteistä sukupuuta ja perimää. Kirja Bokin perheen saaga Väinämöisen mytologia ilmestyi 1996.
saagaa tai sen sisältöön en ota tässä kantaa. Tarina on hyvin mielenkiintoinen. Jos pidät mystiikasta vanhoista tarinoista, kirja saattaa vielä löytyä vaikka googlaamalla. Kaikki, jotka on lukenut Kalevalaa, tietää, että Elias Lönnrot asui Kajaanissa silloin, kun hän keräsi näitä runoja. Mielenkiintoista on myös se, että tämä Bokin saaga perustuu löyhästi Kalevalan tarinoihin. Siellä on samoja henkilöitä, samoja nimiä, samoja paikkoja. Bokin saaga kertoo kultaisen pukin olevan haudattu Linnansaarelle, joka on kirjaimellisesti kiveenheiton päässä Lönnrotin asunnosta, Lönnrotin työpaikasta. Ja jopa tämä Lönnrotin patsas kattoo tonne Linnansaarelle. Sattumaa. Näitähän on Da Vinci Code, Ior Bok ja kultainen pukki.